Miltä tuntui saada Suomi-paidassa M-pronssia kaulaan keväällä 2008? No olihan se poikkeuksellisen hienoa, että oli tosiaan pitkä kausi ollut takana ja vähän oli henkilökohtaisesti yllätysvalinta kisoihinkin tietyllä tapaa. Että oli vähän ihmeessä, että, se oli, että olisi paikan päällä ja sitten kun vielä mitali tuli sitä lopullista palkinnosta, niin kyllä se oli hieno fiilis, kyllä ei voi, on jäänyt kyllä ihan lähtemättömästi mieleen. Minkälainen tunne oli voittaa MM-kultaa U20-joukkueessa Suomi-paidassa? No totta kai hieno. Hieno, että se on ennen kokematon ja ei varmaan tule samanlaista tunnetta, että oli se niinku, se muistaa varmasti ikuisuuden ja tosi hieno tunne. Minkälainen tunne oli aikanaan vetää Suomi-paita päälle U20 MM-kisoissa? No onhan se hieno tapahtuma kaikin puolin ja ainahan se on upea tapahtuma vetää myös Suomi-paita päälle. Edustit Suomea viime U20 MM-kisoissa. Minkälaista oli pukea niihin kisoihin Suomi-paita päälle? No totta kai aina se on kunnia-asia pukea tota Suomi-paita, leijonapaita päälle. Et tota, ja mitä, ei voi olla parempaa kuin 20 kisot Kanadassa vielä. Et siellä oli aika hurmos kyllä joka pelissä ja varsinkin sitten Kanadaa vasta, kun pelattiin täydessä 20 000 ihmisen eessä. Niin kyllä se oli aika hieno tunne ja aika hieno fiilis. Minkälainen tunne oli saada viime keväällä U18 MM-hopeaa kaulaan Suomi-paidassa? No kyllä, se oli tosi hieno tunne, että päästiin niin pitkälle finaaliin ja sitten saatiin mitali kotiin tuomiseksi. Totta kai päällimmäisenähän siinä oli pettymys ja tämmöinen vieläkin ehkä vähän niin kuin välillä miettii, että kun, mitä jos oltaisiin voitettu ja näin, mutta ne on vain jossitteluja ja pääsi, että kuitenkin saatiin mitali. Oli hieno turnaus kaikin puolin. Mitä ajatuksia vuodenvaihteen U20 kotikisoista? No iso tavoite mulle, että totta kai haluan olla mukana ja pyrin kaikkeni tekemään siihen, että siinä joukkueessa on, joka alkaa vuodenvaihteessa sitten pelaamaan sitä kirkkaimmista mitalista. Mitä ajatuksia vuodenvaihteen U20 koti-MM-kisoista ja Suomi-paidasta? No kiinnostaahan ne kotikisat ja se on yksi, tai ollut oikeastaan melkein päätavoite tällä kaudella ja alusta asti. Ja nyt se on lähellä ja saa nähdä, että pääseekö sinne ja toivottavasti pääsee. Mitä ajatuksia tulee mieleen maajoukkuepaidasta? No on se iso kunnia kaikille, ketkä sinne pääsee ja totta kai itselläkin sellainen iso tavoite ollut koko ajan ja uralla tässä tietysti niin kuin aina kun on liigassa pelannut.